Ympyrän piirtäminen GeoGebran graafisen ympyrätyökalua ei löydy. Siellä on työkaluja vaikka kuinka paljon, mutta ympyrä puuttuu. Mistä se tehdään? Se tehdään siirtymällä geometriaikkunaan. Nyt ollaan geometriaikkunassa. Kuten vasemmasta yläkulmasta näkyy, siellä lukee geometria. Täältä etsitään ympyrä. Otetaan ympyrä, pistetään sille säteeksi vaikka valintatyökalu, valitaan se, kopioidaan se ja siirrytään takaisin edelliseen. Vastetaan. Sieltä tulee virheilmoitus, mutta ei haittaa, se tulee sinne silti. Se tulee sinne silti. Siirretään, katso sitä pikkasen ja siinä meillä on ympyrä. Keskipistettä ei tarvita. Sitten katsotaan, miltä näyttää yhtälö. Tuolla näkyy ympyrän yhtälö. X toiseen plus Y toiseen miinus jotain on yhtä suuri kuin jotain. Hävitetään noi tuolta pois. Sillä vasemmalle puolella lukee ainoastaan X toiseen plus Y toiseen. Se riittää meille. Ja toi luku on tuossa melkein 4. Muutetaan sinne 4. Siinä on ympyrän yhtä. X toiseen plus Y toiseen on 4. Hetkonen, 4 onkin yhtä suuri kuin pistetään siihen sitten taas 14. Ahaa, se meni 4. 4,5 toiseen, niin se meni 4,5. Eli tuossa on säteen 4. 2,5 toiseen, kyllä, säteen 4. Nyt 1,5 toiseen, tehdään slideri, eli liuku, se 0-5 vaikkapa, ja merkataan toi tonne, toi säde, Rx, painetaan enteriä. Nyt tämä GeoGebra tekee jotain ihmeellistä, se vaihto noiden järjestystä. Tämä on outo asia, mä en ymmärrä, mutta ehkä joskus sopii. Slideri on kiva, sillä saadaan ympyrän sädettä muuten. Hei, se toimii. No sitten, millä saadaan ympyrä siirretty? Pistetään tonne, siirretään x-lukua vähän, x-1, ja ympyrän keskipiste siirtyy pikkasen oikein, x-2, ympyrän keskipiste näyttää siirtyvän kakkoseen, x+2 siirtyikin vasempaan suuntaan. x-x0. No niin, nyt ei suostu painaa enteriä. Tämä on outo tämä GeoGebra. Tarvitaan pikkusen kokemusta vielä. x0 tehdään siitä slideri -3:3. Ja nyt päästään klikkaan tuolta ylhäältä toi. Ja ne hyppää taas eri järjestykseen. Ja saadaan liikuteltua keskipistettä. No tehdään toi sama tuolle toiselle. Määritetään eka y0, y-suuntaa, slideri. Sitten siirretään tuota y-tä, y-y0. Ja hei, se liikkuu. Nyt voidaan vaikka painaa playtä molemmista. Eli liikkuu r-kin voitaisiin. Sitten näyttää olevan. Hyvä. Säädekin muuttuu. Voitaisiin kokeilla vielä, että jos muutetaankin nytten tuo plusmerkki tuosta välistä. Miinukset. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu miinuksella? No siitä tuli hyperpeli. Siirretään pikkasen tuota hyperpeliä, vaikka säde ykköseksi. Noin. Toi nollaan. Ja y-suuntainenkin nollaan. Hyperpeli on hauskan näköinen. Äärettömyyksiin menevä leikkauskuvio. No mitä jos muutetaan potenssi 2, niin potenssiin 3. Siihen tuli hauska klompsu, peukalon kuva. Mitä jos siinä on plusmerkki? Ei mitään viiva, muuttuu vaan toiseen suuntaan. Neljäs potenssi. Tuleeko ympyrän näköinen? Onks toinen ympyrä? Saattaapi olla vähän se. Vähän sen ympyrän näköinen. Käyttäytyy samalla tavalla, mutta ulkomuoto on vähän erinäköinen. Otetaan uusi. Piirretään siihen se ympyrän viereen, nähdään, että miltä se näyttää ympyrään verrattuna. No, se pikkasen erinäköinen. Tässä se sitten oli ympyrän yhtälö. X toiseen plus Y toiseen on R toiseen. Ja sitten sitä voidaan siirtää. X minus X nolla toiseen. Y minus Y nolla toiseen on R toiseen. Ja sitten kohti seuraavia GeoGebra-haasteita.